Ai Miitri rupeskin viritystauolle, saatana. Kannattaa sinun kanssa retkää. Okei. Ymmärrän vihjeen. Ei se ollut mikään vihje. Se oli käsky. Ymmärrän. No on tää vähän ylällä joo. Tuolla on Lassila Riina yleisössä se aikoinaan haukku meidän jotain ensimmäistä bändiviritelmää, että olitte epävireessä. Mitäkään sekin vireestä ymmärrät? Se puhuu sinun seksuaalisesta vireestä. Se muuten pitää paikkansa. Me ei käynyt tikkaamassa sitä, mutta mieli teki. Joo. Mä muistan silloin 60-luvulla, kun sinä aloittelit noin hommat. Ei, se oli 58 keväällä. Joo. Se oli 58 keväällä tosiaan, oltiin yläasteen. Ei kun vittu lukiossa. Mitä kaikkea harmia siinä oli. No mut hei vaan Riina. Ei juurikaan hävetä. Eipä häntä! Osaat siis soittaa. Mikä kysymys toi on? Mikäs vitun kysymys tommonen? Noniin Miitri, näytähän nyt. Jumalauta. Jätkä antanut 2 kaljaa ja nyt rohkaistuna kysyn artistilta, osaako hän soittaa? Jouni on lavalla, sinä et oo lavalla. Se voit päätellä tästä jotain. Soittaa, saatana. Soita paranoitta, sano ukko, jolla on tommonen vitu pystytukka. Vittu mikä jätte, kyllä. Siis Teddyboyt oli joskus 70-luvun lopussa ja nekin oli Keravalla vittu. Eikä ne huutanut paranoidia, hei. Nyt on jätkellä vähän genret ja vittu systeemit sekas. Mut hei, soitetaan tämmönen näin. No soitetaan. Tää kaveri pystyy samaistumaan tähän. Paitsi ei mulla oo mikään kiire nyt saatana enää. No niin! Marjasi Marian kirkossa. Ja Ive keikan jälkeen ehkä pullo tuskaa.